Jep. Eli moi. Niin, tänne kuuluu aika mun tylsät pulinat tälle aika huonosti, koska niin. Tää on tämmönen pilipali-juttu. Mä nyt vaan liikutan tässä mun suudelleen. Ja tämmösää hidastettua jonkun tyhmän jutun takia. Niin, mulla on uusia petshoppeja. Eiku, mun sarjassis alkaa tässä. Niin ne liikkuu aika huonosti ne tyypit. Sorry. Niin. Tai ei alakaan, tai vois alkaa. No ei ala. Eli yhdessä mun ei näy kuvaava, tai yhdessä mun ei näy kuvaavaan pulinen kuuluu huutomerkki, bla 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 bla. Elikkä tää on semmonen mun juttu, jossa on ja tossa oli jo mun pelätyssä vähän sen, niin 10 semmoista tosi kiva asia, joka mulle on sanottu. Eli se on joku ensimmäinen kommentti. Kulkemissa no siis ensimmäinen kommentti on, tai no ei kommentti kun se joka mulla on saatu, koska mulla ei ole ainakaan muistaakseni mitään kommentteja ainakaan vielä. No ensimmäinen se puhe on Sillä tuota Petrikkaan. Joo. Siis mä nyt sanon ne mun asiani. Että ensimmäinen puhe. Brown. Niin, että kuka ei rakasta sua? Niin, kuka ei rakasta? Jerry Bloomin sanoja. Se on vähän yleisen niin. Niin. Mitenköhän haluaa? Kyyneleitä. Tässä on niinku ilkeät kommentit. Niinku ilkeät kommentit. Mulla on tässä ihan mitä vaan. Toinen sano juttu. No,
tavallaan puheen. Mä luin yhdessä tosi hyvässä videossa, että nyt te pidän blondeja tyhminä. Tai ennen ne pitänyt blondeja tyhminä, mut nyt pidän. Kiva, kun jonkun mielessä mulla on dramatiikka. Se siis ei mene mun aivojen sisälle. Tajutko? Tällainen verkkokameralla kuvattu. Eikä ihmetelty. Ja kolmas sana. Sä oot niin, siis ei todella se juttu. Se on tämä, että niin mä en oo enää ikinä sunkaan. Se oli, että mä en oo enää ikinä sun kaveri. Sä teet 4. kommentti. Tai sanotaan. No. Niin. No, ei oo enempää sun kieltä. Siis, mä nyt näytän tämmösen. Mulla on siis tämmönen peksi. Voit sanoa, jos sullakin on tämmönen, tää oli mun paras peksi, että mä voin tätä. Riippuu vähän, että sä kutteeko tässä Kokkolassa. Jos se sopii, niin mä voin kyllä vaihtaa tämmönen. Ei oo semmonen vasta. Mikä on mun paras peksi? Mun ei paipatus. No niin, heippa! Hyvää kesää tai talvea tai syksyä tai kevättä tai... No, jos katsotaan jonakin tosi kivana päivänä, niin... Hyvää, tosi kivaa päivää. Sway.